kaikki sen. Ne koneet on vähän aikaa edes hiljalle ja äänitin on rintsikoissa, se ei oikein pysy siellä. Mutta mitä jos harjaltaisiin hiuksia hetken aikaa yhdessä? En tiedä pysyykö tämä tässä. Se kestää enää vaan noin puolitoista kuukautta. Mutta asia, että se viemärin haju saadaan pois. Kaikki kuntoon. Tässä ehkä kyllistä vähän.
omassa kodissa ja omassa kehossa. Ja sitten se on semmoista harrastusta. Ei itsessään tärkeää, mutta niin mukavuutta arkeen. Keskittyy just johonkin. On tosi tärkeää tehdä asioita myös, mitkä ei tuota mitään ja ei ole hyödyllistä varsinaisesti kellekään, ehkä itselle. Tärkeää tehdä ei-tärkeitä asioita aina väliin. Mielestäni se on. Sitten löytää myös ne oman tyylin ja omat mieltymykset, mistä itse tykkää eikä niinkään, että mitä muuttaa, mikä on muu. Minäkin olen niin koirakin. Karvainen vielä. Mukavaa. Tästä napsuttaa. Thank you.
No se hyvä näinkin, vai mitä? Minkä se kaikki hävisi yhtäkkiä? No, laitetaan ojennukseen. Näin se on sähköinen sitten. Se on, kun tulee talvi, niin... Talvi, niin kaikki sähköistyy niin kauheasti. Joo, tää tosiaan lähti, tää tukka pois.
Varmaan mä pärjään ne kotot on tää oikein. Tää mun alkuperäinenkin on oikeastaan ihan kiva. Vaikka se onkin tummunut tällä lailla. Sekin on ihan jee. Mä sanoinkin se varmasti jo aikaisemmin. Varmasti jo monta kertaa aikaisemmin. Jotakin iloa. Mulla on ainakin hauskaa. Mikä on rattoisaa. Joo.